Ciao, meikäläinen oitse, tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan vähän Hunger Gamesa Mindblackissa. Me lähetään meidän taakse. Joo, mulla tulee viestiä, mä epäilen, että se on YouTube, joten mä en edes kato. Right now. Joo, saatiin Iron Axe ja puumiakka, laitetaan se puumiakka tonne ylös ja juostaa pakoon. No, goddammit. Goddammit, se alkaa hakkaamaan ihan kohta. Tää niin alkaa hakkaamaan oikeasti. Joo, kiesin. Et sä et osaa jättää mua rauhassa, pirun snob! Loo. Ah, sä jätti mut rauhaa. No mut sä oot silti, koska sä löit mua. Väkivaltainen. Joo, tää on meidän kylä nyt, mä en tiedä miksi mä edes miin tänne. Tää ei ole todellakaan normaali routa mulle, mutta... no, kerronko sitä elämästä tänne mennä. Ei se nyt niin paljon elämään vaikuta. Oh god, toi mutta sai mut aika loviks, mut... Se oli sen verran niinku tasainen fight, että niinku... Jos se olisi ollut vielä vähän niin kuin enemmän tasainen, niin se ei olisi ollut enempää tasainen, koska se oli niin tasainen, että sen tasaisempaa ei voi olla. Boom. Miten selittää yksinkertaisimmat asiat noin? Näin niin kuin yksinkertaisesti selitettynä, se ei olisi voinut olla enää yhtään tasaisempi fightti. Paitsi jos periaatteessa olisi voinut olla. Eli mä selitin tämän kaiken randomin kaakan turhaa. Joten joo. Jää. Yeah. Tossa on viesti. Toivottavasti tänne ei tuu kukaan. Silloin kun mä oon ylhäällä. Tai no, ollenkaan, koska se on kivaa, kun ihmiset tulee vierailulle, jos mä en pyydä niitä. Mut totta, koska mä jätän oven auki, niin kai nyt tulee edes katsoa, että onks täällä kaikki kunnossa, mutta... En tiedä, mitä itseä mä selitän siitä, että mä asuisin täällä ja tällä. En tiedä. Hetkinen, tässä oli joku. Mä kuulin jotain, mut sit mä en ollut varma. Kuulin ne niinku... äänet, kun ne ilotulitteet lähtee ylös. Tässä on jätkä. Easy. Mulla ei ole skype päällä, joten se ei ole skype, joka pienentää mun ääniä, mutta se on joku. Ja se joku ei ole kiltti. Mä en tykkää jokusta yhtään. Koska joku on ilkeä minulle. Hän hiljentää minun Minecraft ääniä. Joo. Tota noin, mennään enchanttaamaan tohon torniin, mikä tässä on. Ja joo, jos jotain kiinnostaa, mikä on mun Fovion, se on 92, jos jotain kiinnostaa mun Razer Red Dead Derek Roman väri, niin se on punainen, jos jotain kiinnostaa mun Logitech G410 näppäimistön väri, niin se on valkoinen. Eli joo, mä pidän niinku ihan normivalkosta ja ihan normipunasta. Se on se ylinpunainen sieltä Razer Tattered Roomasta ja valkoisin, mitä Logitech G410 saa. Eli valkoinen. Toisin sanoen. Tässä ei oo ketään muita. Mun ei pitäisi olla niin huolestunut tästä fightista. Jos mä käyttäisin leipimuodia täällä, niin se aika helposti. Mut nyt kun mä en käytä, niin ei tää mene niin helposti. Eikä tossa ei ole mitään järkeä, se menee ihan yhtä helposti ilman leipimuodia. Jotkut vaan tykkää blokitata leipimuodille tälleen, niin... Sitten mä olin silleen, että mä pärjään ilman leipimoodi. Tossa ei ole mitään järkeä oikeasti koko jutus, mutta asiliit jotain random paska. En tiiä. Anyway. In my opinion, mulle ei sovi kiroilu. Mun ei kannattaisi kiroilun kuulostaa omasta mielestä hirveän tyhmältä. Mut silti mä teen sitä. Ja se on aika outoa. Mä en tiedä miksi mä teen sitä. Kannattaisi ehkä lopettaa se, mutta no kirjoittakaa kommentteja, että tykkääks te siitä, että mä kiroilen mun wannabe kovasti jutuille. Aika mitä kovasti jutuille. Osaan selittää asioita. Oh god, mä pelastin, että tuolta tulee joku, mutta siellä tulikin mun koira. Vitsi, on muuten vaikea saada toi lumipallo heitettyä. Nyt kun ollaan tässä ja täältä ei näytä tulevan mistään ketään, niin me voidaan mennä tähän seisomaan ja etsiä mun puhelimun sängyltä, joka on mun vieressä. Ja on sieltä tullut WhatsApp-viesti, katsotaan se nopea. Mä kerron mitä teille, mitä siinä lukee. Siinä lukee, lol, olin koneella. Laittoi furttum. Mä olin silleen, että tukkuva. Mun spämmi tapalla. Oh god, you're a fucking mean ass shit. Oh.
Rekt. Rekyt. Ja. Backstab. Skill. Okei. Okei, nyt toi on hirveen toksik, varma. Ei, toi oli yllättävän chilli jätkä. Mitäs jos mä tapan mindplexis jonkun tolle, että se tulee selkeä ja sitten kusee, niin sit se olisi... Se oli se ja se syy. Itse uskon, jos joku sanoo, että niinku esim. Joku lagaa FPS, droppaa FPS tai jotain vastaavia tällaisia, koska niinku mullekin tapahtuu niitä ja se on ihan pirun ärsyttävää. Ja sit jos jotkut on silleen, että tekosyitä, niin se on todella ärsyttävää. Ja sen takia mä en itse edes niinku vaivaudu valittamaan siitä, että kuinka he kertovat tekosyitä, koska mä ihan oikeasti niinku tosiaan uskon heitä, ketkä kertoo, että jos FPS lagasi ja muuta, että niinku jos joku sanoo teille, että FPS lagasi tai DPI lagasi tai niinku mouse lagged, niin uskokaa niitä, jos ne ei ole semmosia, että niinku valittaa sitä koko ajan. Tai jos ne on semmosia, että ne valittaa sitä koko ajan, niin... Oh, lol. Okei, okay, mikä kombo! Oh god! Vitsi, mä säikähin tota toista jätkää, kun se vaan tuli. Sä oot siellä... Mä tapaan sut. Mut sit se kuoli. Sit se oli surullinen. Näin oli kaunis elämäntarina häneltä. Aloitetaan DM just vikaa sekunnilla. Ihan ärsyttääkseen jotain. Itseasiassa kukaan ei oo midissä. Joten mä voisin saada timantin täältä ja tällä. Että jos joku kukaan ei aloita, niin mä oon tolla tyytyväinen. Okei, tuo tulee kai joku. Voitais kattoo. 79 blokki. Se yrittää tulla midiin, mutta se ei kerkeä. Oh, nice. Bobby. Rodi. No. Rodia. Kultaa. Stikkejä lisää. Taas stikkejä. Joku se oli ihan hyödyllisiä. Nothing. Pretty much. Joo, ei oikeastaan mitään tehdä arroveita. Joo. Stikit loppu, mun olisi pitänyt tehdä kultamiakkakin tossa, mut ei. Ei sillä niinku oikeastaan mitään väliä. Moi! Musta tuntuu, että mä oon aika paljon niinku tässä pelissä ollut vähän kauempana, että niinku ei oo tullut kauheasti fightteja, joten mä menen nyt molempien tyyppien päälle. Pevnänne. Lol, ei saanut muuhun yhtään damakea. Lol. Okei, toi toinen jätkä on ihan pirun lovi. Joten joo, mä targettaan tän toisen jätkän. Mä annan ton rakennais pari HP. Ton toisen. Okei, mun FPS droppaa, koska suklet. Joo, tosi GF. GG. Se shiftaa jossain. Oh god, se oli ihan mun selässä. Ihme, että en löytänyt sitä. Joo, GG. Tää oli tosi hyvä peli. Tää oli tosi hyvä peli. Rekt. GG. Well played. Jos tykkäsit tämän päivän videosta, jättäkää tykkäys. Tätä oli tosi kiva tehdä tälläkin kertaa. Jos yhtään niinku kiinnostaa tällainen kontentti, niin jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava. Katsotaan paljon, mä tarvitsen seuraavalle leveli. 20 tonnia. Mä epäilen, että huomisessa videossa saattaa olla niinku jotain 10 tonnia enää. Mutta ilman muuta nähdään seuraavassa videossa. Se olisi siellä sitten. Ciao.